Moikka! Mä oon Santra Marika ja mä vien teidät mielikuvamatkalle. Tämä on rentoutusharjoitus ja pyydänkin ennen tämän harjoituksen alkamista juo 2 lasia raikasta vettä. Varaa itsellesi aikaa ja tila, jossa saat olla itsesi kanssa. Tämä on sinua varten. Rentoutus on hyvin syvällinen ja rentouttava ja suosittelen ottamaan tämän ennen nukkumaan menoa. Aloitellaan. Istu tai makaa, kumpi on sinulle sopiva paikka. Tämä on sinua varten. Sinä tarvitset nyt rentoutumista. Ota hyvä asento ja salli itsellesi tämä tuleva rentoutusharjoitus. Autan sinua rentoutumaan. Ota mukava asento istuen tai maaten, jossa ei sinua häiritä. Sulje silmäsi tai pidät auki, mikä on sinulle hyvä olotilaa tuova tapa. Rentouta hartiat ja hengitä syvään 3 kertaa. 3 syvää hengitystä. Hengitä sisään nenän kautta ja hengitä ulos suun kautta niin, että vatsanousu ja laskun tunne jokaisen hengityksen yhteydessä. Jokaisen uloshengityksen yhteydessä kuvittele, että jännitys kehossasi tai mielessäsi vain sulaa pois. Kun tunnet, että kehosi on rento ja mielesi on tyyni, aloitetaan. Autan rentoutumaan sinua tässä rentoutusharjoituksessa. Siirrä huomiosi ensin hengitykseen. Hengittäessä syvään ja rauhallisesti mielesi rauhoittuu
rauhoittuu ja rentous lisääntyy jokaisen hengityksen. Jokainen hengitys auttaa sinua päästämään irti kaikesta muusta, mikä ei ole tässä hetkessä enää tarve ajatella. Pyydän, että kuuntelet vain ääntäni. Sinä, rakas kanssamatkaaja. Kuvittele mielessäsi polku, jota pitkin kuljet kohti paikkaan, jossa saat viettää hetken täysin valolla ja rauhan olotilalla. Aina kun hengität syvään ja rauhallisesti, mielesi rauhoittuu ja rentous lisääntyy mielessäsi ja kehossasi. Aina kun kuulet sanat rentoutuminen, jossain muodossa annat itsellesi vaipua syvempään ja syvempään unenomaiseen tilaan. Ilma on kylläisenään taianomaista ilmaa, rauhaa, rentoutta. Voit vetää sitä henkeen ja huokaista. Rentous tuntuu niin hyvälle, mitä syvempään hengität, sitä enemmän kehoosi täyttyy, kertyy tuota taianomaista valon energiaa. Rentous lisääntyy, kehosi rentoutuu. Tunnet kuinka jokainen solu, jokainen DNA on rentoutunut tähän hetkeen. Olet ansainnut tämän rentoutuksen. Nyt saat levätä. Kehosi muuttuu kevyeksi ja vapaan oloiseksi. Jokainen hengitys voimistaa tuota tunnetta.
olen tässä ja lähden kanssasi nyt syvemmälle rauhan tunteeseen. Kuvittele paikka, joka on täynnä rauhaa, syvää rauhan tunnetta, läsnäoloa ja mielen rauhaa. Anna tällaisen paikan piirtyä vapaasti mieleesi mielikuvituksen avulla. Visualisoi ja kuvittele mielessäsi tuota paikkaa. Elävöitä se mielessäsi, että voisit ikään kuin astua tuohon paikkaan juuri tässä hetkessä. Mitä näet? Millaisia värejä? Onko kasveja? Entä eläimiä? Mitä luonnon elementtejä? Millaisia ääniä kuuluu tässä rauhan paikassasi? Ehkä tuulen suhinaa tai aaltojen liplatusta. Tunnetko ihollasi lämpöisen tilan? Onko ilma lämmintä vai rauhoittavan ilmavirran? Tuoksuvatko rauhan paikassasi kukat? Vastaleikattu ruoho tai meren suola suussasi. Kuvittele itsesi nyt tuohon paikkaasi. Tämä on sinun rentoutuspaikka, johonka visualisoiden menit minun kanssani. Missä sinun olisi hyvä ottaa rennosti, että rentous pääsisi lisääntymään ja syventymään entistä enemmän. Muista hengittää omaan tahtiin. Tärkeintä on, että kuuntelet minun ääntäni ja tätä laulua ja musiikkia, joka soi taustalla. Kuuntele, mitä minä kerron sinulle, niin pysymme yhdessä mukana tässä mielikuvapaikassa.
Löytyykö tuosta mielikuvapaikasta pehmeän ruohomättään, riippakeinun tai lämpimän kallion, johon asettautua mukavasti istumaan ja nauttimaan tästä rauhan tunteesta. Kun löydät tuon paikan, asetu mukavasti. Hengitä syvään ja keskitä ajatuksesi hengittämiseen rauhallisesti omaan tahtiin ja rentoudu. Anna tämän rentouden viedä sinua ihan syvemmälle ja syvemmälle siihen rentouden tilaan. Sinä rakas, meidän on syytä jatkaa matkaa takaisin, mistä me tultiin. Kun lasken 10–1. Kuuntele, kun lasketaan yhdessä matkaa takaisin päämäärään, josta tulimme. 9. Kävellään nuo samat askelmat vierekkäin. Kaikki mitä oli on takanapäin. Ole kiitollinen tästä hetkestä, jonka sait ottaa itseäsi varten ja rentouttaa itsesi. Se on sinulle tärkeää. Matka jatkuu 8. 7. 6. 5. 4. 3.
2, 1. Voit hitaasti heilutella varpaitasi ja sormiasi ja avata omaan tahtiin silmäsi, jos niitä pidit edes kiinni. Olet tässä nyt minun kanssani. Me kävimme mielikuvapaikassa ja olemme tulleet nyt takaisin kotiin. Nyt saat jatkaa päivääsi tai jatkaa unia. Kiitos tästä, että olit kanssani mielikuvamatkalla omaan rentoutumisen mielikuvapaikkaan. Nyt toivon sinulle lämpimästi rakkautta, rauhaa ja tajanomaista yötä ja päivää, riippuen missä ajassa otit tämän rentoutuksen vastaan. Kiitos kun olit seurana ja tykkää videosta, jos tykkäsit, ja jaa, jos haluat jakaa tätä hyvää myös muille. Rentoutuminen on tärkeää tässä ajassa ihan joka ikiselle, iästä riippumatta. Ja olen suunnattoman kiitollinen, että olit täällä nyt katsomassa tätä videoa. Kiitos.